komentaa. La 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 la. Tiellähän on sitten Julkkerin hakemussa, niin sinne töiden lähtee, niin tuosta niin. Siinä on nyt tarroja kuule, mittoja ja pottukoratarro, ne 400 kappaletta. Niitä lähtee sitten joka tilaksen mukaan. Mitä siinä on? Siinä on vähän orenssia huulle ja tuossa on ollut semmoisen kolmatta viikkoa ja flunssassa, niin vähän käy keuhkoihin, niin pitää välillä lyö vähän nuuskoa huuleen. Näin se homma etenee. Ja tuota, huomenna on sen kirpupuvan kanssa niin ahvenreissu, toinen ahvenreissu. Ja varmaan viimeinen tälle syksyä niin semmonen ahvenreissu ja tuota, käymään semmoisella tietyllä mestoilla. Ja tuota, sittenhän minä olen tekemässä koko ajan, se 50 jakso on varmaan semmoinen spesiaalijakso. Elikkä se on semmonen, että vähän niinku dokumenttityylinen, siihen tullaa kaikkea spesiaalia. Vähän semmoista, mitä ei kalastusjaksoin tule. Että siinä vähän niinku, no se kahtoo sitten, mutta vähän sen tyylinen, vähän spesiaalimpi homma. Ja tuota, katsotaan mitä siitä tulee ja näin pitkästi. Että tämmösillä, niinku mennään eteenpäin ja Joo. Ja nyt minä lähden tästä jatkamaan matkaa. Ja se on niinku hölökyn kölökyn.